Lopeta! Mä voin katsoa kun ne pizzaan! Mä pystyn pizzaan kun te katsotte! Helvetti! Okei, rauhaa! Kukaan ei naura kun koista pissaa! Haluut sä mestariksi? Venä, mun pitää ottaa sitä hetkeä. Mistä pidätään vielä? Sä oot ennenkin pissannut. Voidaan. Venä nyt. Sä oot ennenkin pissannut. Venä. Nyt. Ei enää nyt! Mitä vittua? Et kyllä pissaa, mä otan uuden kuvakulman. Oi, toi on hyvä. Nyt sä oot valmis pissaa. Oi jumala. Joo, hyvä! Nyt lorisee! Hyvä! Hyvin lorisee. No kiva kun kaikki katsovat. Ja valokuva. Joo ei, mä en pissaa, mä pissaan vessaan. Ei, mä tein Niki sieltä. Ei mä pissaa. Vielä. Joo, tää on pienet sillä. Hei, nyt sillä tulee. Kaikki muuten ennen kuin Niki ei pissaa vaan. Nyt sillä video. tulee alkuja. Joo. Mä pissaan kans. Oi! Ei tässä noin iso zoomi. Ei sitä kuvaa kuitenkaan tuu. Hyvin lorisee. Ei tehnyt sitä ennenkin. Joo, Joo, se on tullut kokeiltua. Ei se mitään, se on hyvin tää menee. Mut kiva kun kuvaatte kuitenkin. Se ei niinku... Älkää yhtään häpeykäänkään. Ei niinku... Aina vielä... Parit viimeiset tipat. Lorota vähän. Eikä lopu vieläkään. Mä yritän... Ai jumalauta. Mennä. Älä nyt kure. Ei vittu kuitenkin hyvä. No. Tai... Joo. Ai jumala. Katso perkele.